Tämä päivä on mennyt muistellessa menneitä. Haluan jakaa näitäkin muistoja, jos jotakuta sattuisi kiinnostamaan. Minä olen humalahakuinen, en osaa maistella viiniä, viinaa, kaljaa, vaan mahdollisimman nopeasti pää täyteen ja sitten hajottamaan paikkoja. Jonkunlainen anti-aivo tulee sieltä esille ja käytös muuttuu radikaalisti tähän normaaliin flegmaattiseen pidättyväisyyteen. Noin muuten vaipuen. Niin, ensimmäinen känni. Se oli sitä murrosikää, jota en nyt osaakaan ajoittaa, mihin se minulla ikävuosina ajoittautuu. Sanotaan nyt sitten 14 tai 13. Niin. Muistan yrittäneeni tehdä kiljua. Mulla ei ollut kyllä mitään mielikuvaa, miten viiniä tehdään. Johonkin kanisteriin survoin sokeria reilusti ja hiivaa ja sitten mitä lie leivänmuruja ja appelsiinikuoria. Kyllä sitä varmaan hyvät käynnit oli saanut, mutta se oli semmoista kuravelliä, ettei sitä pystynyt juomaan. Mutta sen muistan oikein hyvin, kun tein ensimmäiset paukut denaturoidusta spriistä. Pikkuveljeni sairastui sokeritautiin jo vähän päälle 3-vuotiaana ja hän sai sitten insuliinia injektioina ja ennen piikin pistämistä iho puhdistettiin tällä spriillä. Aika tujua ainetta. Erään nolon kerran heräsin saunasta paskat housuissa. Vein sitten ne villahousut sinne pannuhuoneeseen öljykaminaan, joka ilmeisesti ei ollut päällä. Ja isäni löysi ne housut sieltä ja oli se nolo paikka selvitellä, mutta ei kysynyt, mistä minä sain juomat. Aikoinaan isäni teki pontikkaa kavereittensa kanssa ja meillä oli aina viinaa kotona, koskaan isä ei ollut kyllä kännissä eikä juonut itse. Tarjosi kavereilleen, mutta seurasi kulutusta laittamalla aina tuohon pullon kylkeen etikettiin kynnellä tai jollakin muulla aina viivan, missä on toi nesteen taso. Minä niistä pulloista otin sitten omaan käyttöön puolisäännöllisesti ja laitoin vettä tilalle. Isä ei huomannut ollenkaan, että aine laimeni, eikä jos hän jollakin paukun tarjosi, niin tämä kehdannut sanoi, ettei tämä niin kauhean hyvää ole. Isäni oli myös oikein hyvä sahdin keittäjä, ei ole sahtia kyllä enää tehnyt vuosiin, mutta silloin nuorena sitä oli aina juhannuksena ja jouluna ja sai juoda vapaasti. Ensimmäinen litra meni ihan mukavasti, sitten kun otti toisen litran, niin oli kuin kuminuijalla vähän lyöty. Ja kuminuijahan oli meillä Hämeenlinnassa Gambinan lempinimi työelämään siirtyessäni. Aina viikonloppuisin, jos työvuorot vaan salli, niin oltiin samanikäisten kanssa kapakassa ja Gambina pohjiksi. Niin, joo, sitten Gambina ja muita jakevia viiniä laimennettiin, eikä niissä enää ole semmoista ytyä. Niin. Denaturoitua spriitä ja pontikkaa. Niistä
Tässä minä siis ensimmäiset humalat sain. Mutta se oli semmoista normaalia rajojen etsimistä ja uuden kokemista ja aikuisuuden orastusta. Minä aloin sitten urheilemaan päivittäin lenkillä tai salilla. Sali oli omassa kellarissa. Mulla oli vielä 80 kilon tankoja. Romukasalta hain lisää kiekkoja. Joo. Nyt oikein harmittaa, kun tulee välillä ostettua olutta, kun ei sitä. Vaikka sitä 8 litraa juo, niin ei sitä ole muuta kuin saatanamainen turvotus ja ähköolo. Sitten taas ei anta väkeviä. Tulee harvemmin otettua. Ehkä mun pitäisi siirtyä viinilinjalle. Se humahtaa hyvä viini suoraan tuosta kitalaajalta hiusjuuriin. All right. Seuraavan kerran minä hommaan itselleni viiniä.